Kiitos. Se oli minun tyttärelleni sävelletty kappale hänen kurjasta isästään. Juuri sinne minne en halunnut mennä, jouduin menemään. Juuri siellä missä en halunnut oppia, oppimaan. Mihinkä pakenin, ei en tiedä edes pakeninko. Miksikä taistelin, sitä en mä tiedä, tai en mä siedä. Kuka kopeloi mun vaivojani? Kuka kynsi minun aivojani? Kuka kopeloi mun vaivojani? Antakaa mun olla rauhassa. Haluan miettiä. Onko tässä kaikessa järkeä? Kiitos.